Nuovista voisi tänään säätää venttiilit tai tarkistaa ne. Niitähän ei ole tarkistettu sen kansiremontin jälkeen, sen jälkikiristyksen jälkeen. Ei se nyt kauhean montaa tuntia ole tullut yhteensä, mutta hyvähän ne on tarkistaa, että ei kai ne uudet venttiilit nyt sinne koneistettuihin istukoihin uppoa, mutta katsotaan nyt, mihin se on muuttunut. Ja tuohon rakentelin tuommoisen astinlaudan. Tältä puolelta on vähän vaikea nousta kyytiin, kun tässä on tämä voiman ulosotto, niin tuosta ei oikein ole päässyt kiipeämään, niin jos nyt tuosta pääsis. Ja nyt vaan semmoinen juttu, että multa puuttu pultti, kun se tulee täältä läpi, ja siihen vähän muokkasin, hitsasin tuommoisen kiinnityskorvan, mutta nyt täytyisi olla vielä tuohon toi 9-16 osaa UNF-mutteri, mutta ei mulla nyt tietenkään semmoista ollut, mutta se täytyy hommata. Ja nyt täytyisi vaan koittaa, että lähteekö se käymään ja antaa sen lämmitä ja sitten lämpimänä säätää venttiilit. Katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, katsotaan nyt sitten tätä säätöhommaa. Kone on lämmin ja jäin sillä jo vähän tuohon paksuun lumeen kiinnikin, kun kävin ajelemassa, niin ainakin lämpis, kun joutui vähän jauhattaa siinä. No, tiivisteet, niin täytyy hakea tongin. Fiiperiprikat näköjään tarttuu aika lailla kiinni. Puhdasta siellä ainakin on. Öljyä reilusti. Tässä vähän noita ylimääräisiä öljyjä pois, ettei se ole koko koneen kylki taas öljyssä. Ajattelin, että tuleekohan tänne yläkertaan öljyä ollenkaan, mutta näköjään tulee, kun se on näin märkä. Hyvä niin. Pelitäis vielä hätävarjelun liioitteluksi tuo sammutin päälle, että kun sitä pyöritellään, ettei se vaan potkaise näpeille. Ei kai se niin herkästi, mutta niin herkkä lähtee käymään, ettei sitä tiedä koskaan. Kunhan mulla nyt oikein koko avain. No ei tietenkään. Se on 15 milliä. Siinä nelosen imu ja pako keikkaa, eli silloin täällä pitäisi olla ykkönen valmiina. Tuossa on 035.
se menee heittämällä, eli silloin se on vähän väliä. 0,4 menee. Joo, sitä täytyy vähän pienentää. Tämä kyllä muistaakseni jätinkin vähän isolla. Se on hyvä. Se on hyvä. Jes. Jes. Ykkönen on. Lähti kakkosen venttiilit keikkumaan, niin silloin kolmonen pitäisi olla säädettävissä. Se on sama juttu, että on väliä. Joo. Nelikymppinenkin menee. Mutta ei nämä kyllä oikeastaan muuttunut, koska mä jätin ne tälläin väliäksi, kun pelkäsin, ettei voi olla kantamaan. Hyvä. Sitä ei paljon tarvitse säätää. Se on vieläkin vähän iso, kun toi 40 menee sinne. Taas pikkusen vielä. Nyt tuntuu hyvältä. Noin.
ykkönen ja kolmonen on valmiit. Kolmosen venttiili, eli se olisi sitten kakkonen. Väliä on sielläkin. Joo. 40 menee kaikkiin. Nyt se on hyvä. On se pikkusen kireä. Se on hyvä. Eli sitten puuttuu ykkönen. Eiku hetki. Vai nelonen? Nyt mä menin jo sekaisin. Ykkönen on säädetty, nelonen. Thank you.
sinnekin menee 40. Eli kaikki ne on tasaisesti saman verran isolla. Eikö se nyt ole kaikki käyty läpi? Mun mielestä on. Taisi vielä laittaa näin. Öljyvalumat pois. Tiiviste pikkuset pois paikalta. Se nyt ronkitaan sinne. Joo, se taittuu tänne. Sen takia, että tuossa oli koneen kylissä vähän öljyä. Se tuli sieltä. Nyt se tiivisti oikeassa paikassa. Sinne kun käynnistyy. Täältäkin on tiivistä paikallaan. Sammuttimen kiila pois. Aire on vapaalla.
Kyllä, sehän käy. Ei muuta kuin konepelti paikalle ja tää remontti oli tässä. Niin, jos joku nyt huomasi, että se venttiilisäätöhän ei mennyt sillain kuin ohjekirja sanoo, niin ei mennykään. Mä tiedän, että se pitäisi säätää sillain, että pyöritetään konetta niin, että esimerkiksi nelossylinterin pakoventtiili, joka on siis venttiili numero 8, se on täysin auki, niin silloin säädetään ykkösen pako, joka on venttiili numero 1. Ja niiden summa 1 plus 8, sitten tulee 9. Eli aina ne avonainen ja se, mitä säädetään, niiden summa on aina 9. Eli jos venttiili numero 7 on täysin auki, silloin voidaan säätää venttiili numero 2. Jos 6 on täysin auki, voidaan säätää 3 ja niin edespäin. En tiedä, mikä se idea siinä on, miksi se näin käsketään tehdä, mutta mä oon aina säätänyt tämmöisen normaali nelisylinterisen rivimoottorin, missä siis 1 ja 4 pelaa ylös alas samaan tahtiin, vaikka siis sytytyksessä on 180 ero, ja taas 2 ja 3 samaan tahtiin. Niin mä oon aina säätänyt ne sillä lailla, että kun 1 imu ja pako alkaa keikkumaan, eli pakoventtiili menee kiinni, imuventtiili on lähdössä auki. Silloinhan ollaan 1 yläkuolokohdassa, silloin on 4 työtahti ja sen voi säätää. Sitten taas kun 2 on sama juttu, eli pako menee kiinni, imu alkaa, se on yläkuolokohdassa, joten 3 on sytytyshetkellä työtahdissa, sen voi säätää. Mä oon tässäkin kokeillut molempia menetelmiä, tulee täsmälleen sama tulos. En tiedä, miksi se pitäisi säätää sillä lailla venttiili kerrallaan. Jos joku tietää, niin voi kommentoida, mutta mitään käytännön eroa sillä ei ole. Että ensin teet toisella tavalla ja sitten tarkistat toisella tavalla, niin väljys on täsmälleen sama. Mutta kertokaa, jos tiedätte.